Minkäs kouluarvosana antaisit tälle parkille? Mä oon kuitenkin Suomen kovimpia skeittiparkkikriitikoita, niin Ekalla. Mistä se motivaatio siihen kuvaukseen tuli? Mistä tietää, että on tarpeeksi pahaa? En kommentoi. Dang. Toi niinku osoittaa ihan kittilää ja toi hänkkä kattilaa ja en mä tiedä. Tervetuloa seuraamaan Skeittipuistot Suomessa -sarjan jaksoa tänään tänne Tullikirurin skeittipuistoon Suutarilaa. Tultiin Eeron kanssa tänään tänne. Onko sulla jotain odotuksia tämän päivän sessareista? Ei mitään, nyt kun ollaan saatu sade selätettyä, niin eihän tässä Siellä tulee ihan tulvana tota vettä, niin kuin joku 20 senttiä. Mitään järkeä oikeesti. Ei tiedä kyllä pääseekö sessaa tänään. Ei oikeastaan mitään muuta enää voi tulla kuin positiivista vaan tästä näin, kun päästiin kerrankin kuitenkin skeittaamaan. Kyllä mä luulen, että saadaan viimeisen päälle sessarit aikaa. Onko sinulla mielessä jotain obstaakkelia, mitä haluaisit erityisesti skeittaa tänään? No, että obstaakkelia. Mitä semmoinen tarina tähän kertoo väliin, että mä oon kuullut joskus sellaisen katsojapalautteen tästä obstaakkelisanan käytöstä. Että me jouduttaisiin ehkä tähän laittaa yksi semmoinen obstaakkelisanan käyttö, semmoinen klikkiboksi, että aina kun joku käyttää sanaa obstaakkeli, niin siihen tulee aina numero. Mutta joudutaan ehkä käyttää kyllä heittohärveliä tossa noin ja sen jälkeen corneriin kyllä joudutaan. Ja jotain vähän radikaalia pitäisi kyllä ehkä yrittää kehittää, mä en tiedä minne vielä. No mä ajattelin ainakin kokeilla tätä miniramppia tänään, kun tää on kyllä aika kermosen näköinen leveä miniramppi. Ja se on kuivakin jo kaiken lisäksi. Eiköhän mennä seuraavaksi kokeilla tätä miniramppia. Joo, kyllä me näin tehdään. Antaa pari blunttiflippiä ihan jengille. Mitäs se siihen tolle? Kuppiin jäi. Eihän käynyt. Nextil menee. Mitä? Nyt kun ajan lähti vetää, niin se on varmaan pakko vetää sit päälle se blunttitree. No tän kerran. Ensi kerralla sit markka raha. Nyt kun ajan yritti tuota blunttitreetä, niin me kelattiin, että vois ottaa kilpailua, että kumpi meistä vetää sen ensimmäisenä päälle. Mitä veikkaat, että monta yritystä menee? Ei vitsi, tässä ei kyllä on hirveästi tullut tehtyä. Mä sanoisin, että kyllä alle 10 pitää kyllä mennä jopa. Itellä ei kyllä yhtään mitään hajua. Vähän kyllä kuumottaa, kun tää on betoni miniramppi. Niin on, se on kyllä aika eri homma. Se on kyllä aika eri homma, ei ole vanhennut. Viimeksi tehnyt Otaniemen ramppia. Meni ehkä 3 yritystä. Niin. Nyt on uusi kopari, uusi ramppi, niin. Mitään hajua. No, ite viimeksi se Koison mini, ja siinä meni ehkä 100 yritystä. Että ei tässä niinku on, sit on ihan meikän puolen välttämättä. Joo, no en mä tiedä, tehdään tässä kekalla ihan konstruksi kaikille. Joo! Melkein kolmannella. Tulee niin pohjalle tonne. Ei meinaa pysy. Ei mennyt alle 10. Kymppi lähtee nyt. Jes, mulla on nyt ainakin 10 yritystä aikaa. Vähän vajaa. Lisää skuuppia. Jees! Nice. Mones yritys oli? En mä tiedä, joku 22 varmaan. Voidaan tehdä tarkistuslaskenta sitten. Äijällä on kyllä nyt niinku tähän laitettu ihan niinku saumaan. Siima. Katsotaan, tuleeko kuulu mattoa alta. Pakko kyllä sanoa, että vähän jännittää. Laitetaan kisakenkää jalkaa ja punttiflippi eka siihen, niin saadaan yksi semmonen eka.
Meillä kuitenkin pitää joku määrä blunttiflippejä olla tänään tehty. Okei, lämmittely blunttiflippejä. Jep. Oikein vähän jännittää. Hyvä, että säkin syöt vähän kakkaa välillä. Ai, hei, hei. Ei kyllä nyt veitänkin. Ei taisi nyt käydä silleen, että meikä ehkä veitä. Mutta... Se on ihan hyvä, että nuoriso oppii skeittaamaan kanssa. Mä oon varmaan vanhempi. Ootko mukaan? Ootko sä? 30. Okei, no meikä on 32. Ai vitsi, mitä helvettiä. Mä ajattelin, että tää ei ihan junnu. Äijä on se nuori. Meikä se nuori on täällä. Mikä susta tuli kaikista haastavin siihen? En tiedä, jotenkin tuntui, että toi tuli tonne ihan pohjalle joka kerta. En tiedä, siis kaarihan oli vaan paska. Siitähän tää johtuu, että eihän tää niinku mun blunttitreestä ollut mitenkään kiinnittää homma. Joo, toi kaari on kyllä aika jyrkkä, mut kyllä se on mun mielestä ihan hyvä. Koparit tulee kyllä hyvin tosta ulos, et siitä plussaa. Kalla. Tuulen vika. Jep, tuulen piikki. Kyllä mun mielestä aina voi vähän tuulen piikki laittaa. Ja laudan piikki. Jätkä veti äsken tästä heitosta frontflipi, switchhiili ja switchflipi. Miltä tuntui? Kyllä aina nyt muutama switchflippi aina tuntuu hyvältä tehdä teikä asiaa. Frontflippiä käyty tehty niin paljon, niin se on kyllä kivan tuntunut trikkeen. Vasta vähän vanhemmalla liian loppinut sen, niin se on ihan kiva. Mitäs mieltä oot tästä obstakkelista nyt versus sillä aikaisemmin? No siis nyt tää on niinku ehkä parempi jopa. Ennen tää oli aika jyrkkä toi heitto, tosi lyhyt toi heitto, niin tää on parantunut kyllä. Toi on vähän loivempi heitto, ehkä vähän pidempi käbi, niin on ehkä jopa parempi tällä hetkellä. Tokal. Tre oli ehkä no, vähän se oli semmonen jäämeä, mut... Niin kuin jätkä sanoi, vauhdit eri. Mä luotin ne siitä. Niin, kyllä mä tota... Se on, kun tällainen asfaltti on, niin menee niin helposti. Vähänkin kun kaatuu, niin kaikki paikat auki. Tuntuu, niin, että selkä on ihan perällä. Jep. Joo, ja se kyllä noin hängapit tuolta kylälleen pohjalle ja pölli hirveästi. Joo, äijä sit päätti niinku syödä ihan huolella guraa tonne pohjalle. Mites se nyt sit, se vauhiottaminen ei kuitenkaan lähtenyt sit oikein siihen? Joo, siis ei se nyt oikein lähtenyt. Mä kuvittelin, että blunttirokkarista sais no push lineilla ilman niinku potkaisua vauhtia, mut ei se niinku riittänyt. Se jäi jostain 5 sentistä kiinni silleen. Oli niinku ihan valmis ländää se, mut ei ois kannattanut. Mut toisaalta se olisi mennyt päälle. Se olisi kyllä mennyt päälle ja se oli niinku high risk, no reward tällä kertaa. Tälle mitäs tälle urheilutermeen nimiltä nyt tuntuu kuitenkin tän jälkeen. Selkä aukes ja varmaan... Paita meni pilalle ja... Kyynärpää aukes ja... Mä en ymmärrä miten voi hajoa niin pahasti yhdessä tempussa, mutta en jaksa vetää uudestaan sen takia, että siinä voi oikeasti slämittää. Mistä tietää, että on tarpeeksi vahaa? Siitä, voi tehdä flippin ulos tempusta, niin silloin on tarpeeksi vahaa. Jokainen voi tehdä high speed fifstarin, mutta jos sä haluat tehdä flippejä ulos sitä trikeistä, niin silloin pitää olla väksiä. Siitä tietää, että on tarpeeksi vahaa. Jätkä veti äsken teilin tähän heittoletkeen. Onko jotain sanottavaa tästä obstakkelista? En kommentoi. Mennään seuraavalle obstakkelille. Oi, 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 oi! Oi, oi, ja lisää mansikkaa tulee. Ja uusi paita veressä. Se olikin löre. No mitä sä ja tässä corneri obstakkelilla, niin mitä sä ajat, fiilisteleekö sä ajat tätä corneria, että pääseksit ilmaa, oliko se niinku hyvä muotone? Mun mielestä tää corneri on silleen niinku todella paljon parempi kuin oli aikaisemmin, että tää on ehkä vähän jyrkempi ja heittävämpi. Mut ainut huono puoli tässä on se, että tuntuu, että tää niinku on liian lyhyt tää ländipuoli tässä, että tosta helposti niinku saattaa hyppää yli jopa. Ehkä siitä jopa pitäisikin hyppää yli. Mutta mulla tosiaan kävi silleen kerran, että slamitin tossa big spin flipissä silleen, että itse kaaduin tonne asfaltille, niin sitten sattui. Että silleen olisi ollut kiva, että ollaan jatkettu tota betonipuolta pidemmälle. Ja toi musta tuntuu, että on vähän joka kamas täällä, että noi betonikamat olisi voinut ihan noin kuin olla, ei olisi tainnut parikymmentä senttiä pidemmät olla. Että sitten niissä olisi ollut ehkä jopa parempi se. Se olisi vähän ollut pidemmälle sinne, niin se tuntuisi kivemmältä varmasti.
Ja jos miettii silleen niin kuin rakennusmielessäkin ja silleen toimivuuden kannalta, niin jos se meno olisi pidempi ja se ländi olisi pidempi, niin sitten myöskään se ei haittaisi niin kuin vuosien kuluessa, kun ne raot yleensä kasvaa. Ja se elinkaari olisi varmasti pidempi siinä, kun sitten sitä ei tarvitse, vaikka se piuleekin pikku jökki siihen, niin se ei ole heti siinä niin kuin obstakkelin hypyn kohdalla se jökki. Miten se ero MP tästä uudesta hänkästä kautta rappusista? Joo, aika sanoin kuvailematon on tämä tunnelma tässä rappusten äärellä kyllä, kun toi tässä on tuo lähtö justiin, mitä tuolla puhuttiin aiemmin, että toi on niin lyhyt tuossa noin ja se tulee jökkäämään vuosien varrelle. Kyllä näitä niin kuin varmaan pystyy tämän vuoden hyppiin vielä, mutta sitten toi hänkkä on ihan asia erikseen, että siitä ei silleen tee sitten enää niin kuin lasta eikä sitä toistakaan juttu, että se on niin kuin ihan yhtä tyhjän kanssa. Et joo, ne asfaltoinnit on vähän pilas aikana. Joo, voisi sanoa, että suuri ongelma tuossa hänkässä tuppaa olemaan se, että toi niin kuin asfalttiosuus tai toi kulma, niin sanotusti, kun mistä hypätään, niin on pyöreä. Sitten on tosi hankala katsoa, että, silleen, että mistä kohtaa hyppää. Ja esimerkiksi jos miettii, että hyppäisi nollilla tuohon hänkkään, niin alamäestä se on aika vaikea hyppää se nollia. Vai mitä mieltä sä oot? On se jo sellaista, jokainen on joskus yrittänyt hypätä jostain bumpista varmaan ilmaan, niin se on vähän samanlainen tunnelma, kun sä et tiedä yhtään, mistä kohdasta siitä pitäisi hyppää. Se on vaan pirun vaikeaa, että pitää ennakoida ihan sikana. Ja kyllä sitä niin kuin toivoisi, että näissä skedeparkeissa nämä obstaakkelit olisi silleen niin kuin helppoa ja harjoitella uusia temppuja, mutta ei tohon kyllä ole helppo harjoitella uusia temppuja. Ei todellakaan, eikä miellyttävä. Se on vähän niin kuin skeittää street spottia, mutta ei kuitenkaan street spottia. Niin, just näin nimenomaan, että jos haluaa tulla niitä harjoittelemaan, niin niitä voi tulla harjoittelemaan tänne tavallaan kyllä. Mutta kuvaa niitä ei tietenkään voi, täällä se on kielletty. Pitäisikö sun kuitenkin koklaa tää temppu tuohon hänkkään? Ei, jos mä otan näistä portaista yhden joku trikki, kävisikö se? Mitä sulla on mielessä? Mä ajattelen feiki flipi jostakin. Katsotaan miten käy. Meneekö ekalla? Joo. Kipa autokin tuli samaan rahaan. Vitsi toi hämää paljon toi, kun tossa on toi betonin reuna muuten ihan oikeesti. On kyllä semmonen mentaalinen pyllyreikä, että en tiedäkään oikein. Vitsi toi tömähti. Mä yritin kommittaa siihen kaiken. No niin, nyt on fake flippi tehty, tai oikeastaan jätkä teki sen fake flippi firecrackeri, oliko se tarkoitus? Jos totta kai se on mun bravuri yleensä toi fake flippi firecrackeri, kun viimeiset kaksi porrasta kolistaa aina alaspäin, kun se ei tule ikin yli asti. No mikä oli kaikista haastavin tossa? Toi mentaalinen viiva, mikä on tossa betonia tossa asfaltin rajalla, niin vaikka se ei niinku tee yhtään mitään siinä, mutta mun se tekee mun aivoille jotain. Toi niinku osoittaa ihan kittilää ja toi hänkkä kattilaa ja ei pysty sanoa mitään. Mä en suosittele yhdellekään lapselle tätä paikkaa, näitä portaita siis. Silloin aikanaan kyllä tuli hypittyä noita rappusia, tuli tehty muutama hardflippi ainakin, niin sitten menit silloin joskus aikaisemmin niistä jotain. No on sitä nyt ainakin kisoiseksi switch tray ja nyt kaikki suorat on aina tullut tehty ja kyllä niistä on leivottu junnu kaikenlaista. Nytkin mä pyörin kuperkeikkaa kertaan noita rappusia pitkin alas tuolta, noin, niin mä näkisin, että se olisi äijän vuoro kyllä tulla tuota reiliä pitkin alas, mitä sä oot mieltä? No siis en mä kyllä tohon hänkkään haluaisi tehdä mitään, mutta voin mä siihen niinku boardin ainakin tehdä. Frona-boardi. No frona-boardi voin mä sen tehdä varmaan. Feikki. Aikanaanhan mä oon tehnyt tohon nollia frona-boardinkin. Joo, mutta toi oli aikanaan vähän parempi reili myös. No se on kyllä totta. Katsotaan miten käy. Mitä lähtee? Eiks nollie kuijo ja frontboardi kakkonen. Ja vanhoja aikoja kunniaksi. Yksi asia, mikä täällä on helvetin hyvä, niin se on toi vesipiste, mikä täällä löytyy. Tää on jokainen nuori ihminen janoon tyydytetty täällä, kun vesipiste. Niin tää ei ihan hirveen monesta paikasta muuten löydy. Ja tää on niinku ihan eliehto kesäpäivänä. Ekas läpi ikinä. Miltä se tuntui noin tolleen se läpi vetäminen? Aika oudolta, mutta loppupeleissä toi on vähän sama kuin ajais kaareen. Niin vähän sama kuin ajais seinää päin vaan. Jep. Tuntuu yhtä helveltä. Lippalakkiin lammikko.
niin, saatiin koskettua siihenkin kamppeeseen. Se olisi nyt parin tunnin sessarit takana, alkoi taas ottaa vettä, joudutaan ehkä lopettaa. Minkäs kouluarvosana antaisit tälle parkille? No, mä oon kuitenkin Suomen kovimpia skeittiparkkikriitikoita, niin seiskaa enempää ei kyllä kärsi ehkä antaa kuitenkaan. Kyllä mä niinku, kyllä tässä sen verran niinku Helsingin kaupunki onnistunut pissaamaan omiin muroihinsa, että vaikka tätä vähän rempattiinkin, niin kyllä tää seiskaan jää kyllä. Mutta onhan seiska ihan hyvä arvosana, tyydyttävä kuitenkin. Et. No itse tykkäsin enemmän kaseista yseistä kyllä koulussa, mä en tiedä miten äijä fiilisteli. No sama homma itse asiassa, mutta jos miettii yleisesti skeittiparkkien tasoa, niin on tää silleen ihan ok. Et ehkä paras juttu tässä parkissa on se, että täällä on paljon eri obstaakkeleita mun mielestä. Joo, siis siihen tää on kyllä, siis onhan tää niinku tosi laaja alue, vaikka Ollilla joskus lähtikin vähän tää laajentaminen käsistä täällä näin, mutta täällä on kyllä kaikennäköistä vähän isompaa ja vähän pikkutuhmempaa, että on kyllä silleen skeitottavaa tosi paljon. Ja sit on ihan ok kurvi, parkikurvi ja ihan toimiva silleen, mutta sit taas monien kamojen laatu on vähän heikko. Mikä siinä laadussa se ongelma? No ehkä sitten, että kun suuri osa näistä kamppeista on pilattu sillä asfaltin pyörittämisellä tossa noin, että niin sitten tuolla niin kuin tosi mun lemparikamo, esim. Toi punainen reili, mikä oli tossa, se oli yksi mun lempikamo, että sitä ei voi enää skede ollenkaan. Ja noi kaikki hänkät on vähän silleen, kun niitä ei pysty enää vetämään. Joo, pakko kyllä sanoa, että joutuu niinku ihan kuumottelemaan pikku hänkkää fronaboardia sen takia, kun ei oikein tiedä, että mistä kohtaa hyppää. Mitäs noi äijän sitten, nyt kun ekaa kertaa oot käynyt täällä uusitulla tullarin parkilla, torilla, niin mikä sä äijän tommonen niinku kouluarvosana ja mikä sä äijän semmonen lempariobstakkeli oli täällä? No kouluarvosana ehkä 7.5. Äijän nokit. 7.5. Koska täällä on kuitenkin hyvä minirampi tossa meidän takana. Mm. Ja minirampit on aina plussaa. No, minirampista on aina plussaa. Koska mä skeittää minirampeja aika paljon nykyään. Se on itse asiassa parempi kuin se edellinen, koska tuo on leveämpi. Ja jotenkin tuntuu, että tuo kaari on myös ehkä vähän paremman tuntuinen tässäkin. Että se ei ole niin ihan äkäinen tosta. No se antaa vähän enemmän armoa, kyllä se on ihan totta, se vähän ehkä silleen, mutta sitten tämä matala puoli on vähän oma lukunsa, että mitä mieltä tuosta matalasta minipuolista? Sitä mä oikeastaan skeitannut, koska se on niin jyrkkä se kaari siinä. Mutta mitäs se lempi niin kuin mini, oliko se nyt lempiobstakkeli, vai oliko täällä joku striittikamakin joku, kun ei voi aina minirampia sanoa kuitenkaan? No siis kyllä ehkä lemppari oli toi kulma, eli korneri, se on hyvä, sitä voisin tulla uudestaan skeittaa tänne. Mutta en mä tiedä, jaksaako ajaa Espoosta tänne Vantaan perukoille melkein Helsingin ja Vantaan rajalle ajella kulmaa skeittaamaan. No en ehkä koskaan ole lähempänäkin parempia kulmia. Niin, nimenomaan, just tää. Jep, ja kyllä täytyy sanoa, että kun Myrtsin parkki on about samalla etäisyydellä meikällä ja siellä on kuitenkin sen verran paremmassa kondiksessa kamat, niin sinne mieluummin menisi. Joo, ja Myrtsin parkkihan on tälleen niinku ihan viimeisen päälle. Jatka on tosiaan nuorena ollut aika aktiivinen noissa skeittiparttien kuvaamisessa. Meikä on ainakin fiilistellyt jätkän partteja. Jätkällä on ollut niinku, mä en edes muista kuinka monta parttia sulla on ollut. Muistat sä itekään? No en kyllä ehkä laskuis pysynyt kyllä, että sit vähän riippuu laskutavasta riippuen, mutta kyllä niitä on kymmenkunta varmaan ollut sellaisia. Et kyllähän junnuna joka kesä aina pyrittiin jonkunnäköinen leffa kuvaamaan poikien kanssa. Ja sitten kaveriporkot on tietysti vaihtunut vähän vuosien varrella. Ja sitten on ollut noita lomehommia, mikä ne on kuvattu. Ja sitten Väliväen Villen kanssa ollaan vuosien junnuna kuvattu. Ja sitten on tullut vähän erinäköisten muidenkin henkilöiden kuvailtua, mutta se on kyllä ollut mukavaa toiminta. Mistä se motivaatio siihen kuvaukseen tuli? Siis se oli lapsen intoa ihan niin kuin oikeasti. Se oli niin kuin sellaista, että sä, nuorena kun sä löydät, aina kun sä etit, sä katsoit jostain videolta, sä näit jonkun uuden spotin ja sit sä jengi katsoi niitä Google Mapsista ja kyseltiin jengiltä ja IRC-galleriassa kyseltiin, että missä tää spotti on ja oikeasti se oli niin nätti. Ja sit sä lähet sinne jonnekin, otat junan jonnekin hevoskutsiin ja lähet etsimään sitä spottia sieltä, niin se niin kuin kun sä löydät uusia paikkoja ja päästä aina sinne tekee uusia trikkejä, niin se oli kyllä siisti. Joo, itsekin muutaman partin kuvannut vaan, mutta musta tuntuu, että oma motivaatio on ehkä tullut siitä, että se on jotenkin yleensä aina, kun sä lähdet jonnekin spotille hinkkaa tai kovaa juttua, niin eihän se välttämättä se temppu helpolla tuu päälle, mutta kun se viimein menee päälle, niin sit tulee kyllä hyvä fiilis, kun se läntää. Ja sit jotenkin, kun sä oot kuvannut sen, niin sit sä voi niinku ikään kuin palaa siihen sun onnistumisen elämykseen, niin meikä fiilaa sitä. Joo, no se on ihan totta kyllä, mutta sit taas se on niinku semmonen, että sit kun jos lähtee spotille sillä ajatuksella, että on joku temppu mielessä ja haluaa mennä sen niinku vähän niinku suorittaa sinne, niin sit se tuntuu erilaiselta kuin se, että sä menet jonnekin spotille taas sitten, että sulla tulee ihan vaan randomilla joku temppu vaan mieleen ja sit sä oot silleen, että oi vitsi mä yritän tätä ja sitten menee ja sit sä oot silleen, että vähän fileis siitä, kun sai jonkun semmoisen jutun, mitä ei ollut yhtään kelannut aikaisemmin ollenkaan. Se on niinku kans hyvä suola siinä hommassa. Tuleeko sulla mieleen jostain noista sun parteista, jostain tietystä tempusta, mikä on ollut niinku kaikista suurin battle? Kaikista suurimpia battleja on ollut kyllä ihan sellaisissa tempuissa, mitkä ei välttämättä ollut edes niin pahoja. Itse asiassa varmaan yksi semmoinen, mikä tulee, mikä ei itse asiassa koskaan mennyt edes sitten päälle, mutta joskus oltiin Otaniemessä vai missä oli jotkut sellaiset seiskat, ja sieltä tyritin nollia backside flippiä, siis varmaan 3 tuntia silleen, että se lähti joka kerta alta ja aina tälle oikealle lonkalle sinne, ja sitten meni himaa ja
yhtäkkiä niin kuin sinne paisi semmoinen kahden nyrkin kokoinen patti tonne ja tulehtui se koko lonkka ja ambulanssilla sairaalaan. Ja se oli kyllä semmoinen niin kuin battle, mikä jäi mieleen. Mutta. Onko se tää tiettyä temppua mielestä, mistä sä oot eniten fiiliksissä, mikä meni päällä? No kyllä ehkä barsessa backside oli ja switch frontti kuin jo flippi ulos sinne sellaiseen altaan sisään. Niin se oli kyllä siis trikki, kun sekin tuli vähän vahingossa sillä lailla, että piti tehdä jotain ihan muuta, mutta sitten se yhtäkkiä osukin sinne ja sitten mä aloin yrittää sitä ja sitten se vaan tuli sieltä jotenkin ihan randomille. Sitä. Se ei yhtään ollut kelaa, en mä ollut koskaan tehnyt backsidelle ja switch frontti kruuksi. Entä mites noista spoteista, niin mikä on ollut kaikista siistejä spotti, mitä sä oot skeitannut? Tietenkin mieli sanoa köpiksestä joku. Levelsi on aika siisti, siinä on oma fiiliksensä, mutta ei se ole ehkä silti semmoinen. Joku kaarispotti, siis ehkä itse asiassa joo, se köpiksen kaarispotti on ehkä kyllä semmoinen. Se on kyllä siis, sitä siis, mä en ollut koskaan oikein nähnyt hirveästi mitään juttuja siihen, mutta sitten kun teet sä pääs sinne itse skedeen sitä, niin ei sellaisia kaarispotteja ole, kun niitä on ihan muutama silleen maailmassa, niin tosi hyviä kaarispotteja. Joo, siellä on kyllä tullut käyty, ja itse asiassa nyt kun oltiin Köpis Openissa, niin käytiin kans siellä, mutta se oli remontissa se mesta, että sinne ei päässyt, se oli aidattu, yeah. Niin oli vähän pettymys. Viime reissulla kyllä tuli pari temppua tehtyä siihen. Näin jautti sen. Näkyy videon taustalla. Ehkä blunttiflippi taas. No hyvä, laita sitten molemmat blunttiflipit siihen. Teet säkin blunttiflipin? Oon mä sen tehnyt joskus sinne joskus aikanaan, mutta ei mä 5-0-flippingissä. Mitä sä äijällä, onko jotain sellaista vielä erikoisen positiivista hyvää, mitä tästä niin voisi jonkun, jos pitäisi hyvää antaa, niin mikä se olisi? No ehkä se, että tää saa olla aika rauhassa. Tuntui siltä, että täällä ei ollut hirveästi jengiä, tai oltiin melkein 200 koko aika täällä. En tiedä, voi johtua tästä säästäkin, mutta saa rauhas hinkkaa temppuja. Ja sitten täällä on tätä lääniä aika paljon. Tänne kyllä mahtuu tosi paljon jengiä samaan aikaan. Joo, kyllä itsekin kun iltaisessa käynyt vielä lottaa täällä, niin ei täällä kyllä ihan muutama 1-2 tyyppiä, joku pari lasta saattaa tulla vähän pyörimään tähän, mutta kun tässä on 1-4 hehtaaria tätä lääniä, niin kyllä tänne mahtuu pari skuuttajakin joukkoon pyörimään. Milläs dekillä muuten jätkäs keittää nykyään? Tuossa oli pieniä tällaisia muutoksia tässä aikanaan, kun ton Pasasen kanssa sovittiin tällaista funkihommasta, että pääsi funkille vähän vetää ja saisi sieltä kaupalta vähän kampetta ja rompetta nyt tuonne funkin laudalla vähän kamppeilla. Miten leveä lauta sulla on? Näyttää aika kapealta. Joo, itse asiassa mä vedin jossain vaiheessa 82-sellakin, mutta sitten on niin pieni ihminen ja pieni poppi ja pienet jalat, niin mä vaihoin takas 8. Mä ajattelin, että tämä on inhimillisempi. Et en ole ihan 7-puokkiin mennyt kuitenkaan vielä sinne, millä aloitin. Mä ajattelin, että jätkällä on kanssa aika pienet renkaat, näyttää no melkein jopa laakereilta. Nämä on vähän tällaiset, kun ei nää nyt kuin pieni mies, niin pienet renkaatkin. Eli voisi sanoa, että aika niinku tekninen setup varmaan lähtee helposti flippitemppuun tuolla. Joo, ei tällä lähdetä mitään niinku Frisco Mäkiä raidaamaan, ettei tää niinku siihen hommaan ole tehty kyllä millään tavoin tällä autaa. Tää on enemmän tämmönen kurbinepityslauta kyllä, että trukit on löysillä ja renkaat on pienet ja lauta on kapea ja nopea. Mä ajattelin, että jätkä skeittaa kans Janoskeen ilmeisesti, eihän Janoske enää tehdä. Noin siis Janoske ei tehdä enää, piti ihan jostain internetin ihmeellisestä maailmasta lähteä kaivaa jostain ihan, en mä sitä mistä mä nää tilasin, mutta jostain, että alkaa olla aika viimeisiä viedä, että se on kyllä tylsää, että ne kaikki hyvät kengät. Kaikki oikeastaan viimeiset 3 kenkää, mitä mä oon skeden, niin on valmistaminen lopetettu, niin pitää varmaan vaihtaa johonkin superstaareihin. Janoskit oli aikanaan kanssa oma lemppari. Nyt mulla on itse asiassa noin Nightshark 3 alla testissä ja täytyy kyllä sanoa, että niinku on vähän pettynyt näihin kenkiin. On Nightshark 2 tuli skeitattu tosi kauan. Nää jo ehkä yhtä kestävät kengät. Jotenkin tuntuu, että näistä on karsittu kaikki niin kuin pois, että painaisi mahdollisimman vähän. Kengän nauhat menee saman tien rikki. Joo. Mun mielestä pitäisi tuoda vanhat kunnon Nike 3, jos muistat sellaiset kengät, mitkä oli aikanaan, niin ai perhana ne oli muuten hyvät kengät oikeasti. Ne oli vähän ton näköiset, nimittäin tuli vaan siitä mieleen, noin vähän naisen näköiset tällaiset. Ei siinä, kiitos, että katsoit tämän videon ja muista ihmeessä tilata tämä kanava ja heittäkää ihmeessä kommenttia, että mihin skedeparkkiin tullaan seuraavaksi. Onko sulla muuten jotain visio, että missä skedeparkissa haluaisit käydä? Ai missä skedeparkissa haluaisit käydä? No ihan nyt oikeasti, niin mikä skedeparkki oikeasti olisi hyvä, niin voisi sanoa, että Tukholmassa olisi itse asiassa yksi aika hito hyvä skedeparkki, missä olisi kiva käydä sen Dew-parkki, mikä olisi ihan sikasiisti, mitä en koskaan päässyt skedeen, kun aina on saatana. Tuosta Ruotsin laivan yli. Ottaa skeittipuistot Suomessa eikä Ruotsissa. Ai niin, olisi vaan ymmärtänyt tämän konsepti väärin jotenkin. Niin joo. Mutta olisiko tämän laajentaa kuin international versio? Ehkä, mutta on tässä Suomessa aika monta parkkia vielä jäljellä. No, on tässä joku pari parkkia jäljellä ehkä. Mutta eikö Tampereelle tullut joku uusi, joku siihen johonkin puisto? Se voisi olla ihan siistin näköinen. Kiitos Sessareista. Ei mitään, kiitos itsellesi.